No niin, ja tervepä terve arvon katselijat. Täällä ollaan taas toiseksi viimeistä päivää vlogiviikolla. Kohta se loppuu. Kohta se loppuu. Ja joo, joku, mä en itse asiassa, olisiko Discordissa, joku jossain puhuu, otetaan koira mukaan. Otetaan koira mukaan. Meidän pitäisi lähteä kyllä ihan niinku lenkillekin, mutta tosiaan se on aika huono nykyään lähteä. Lähtee ainakaan mun kanssa, että Fajan kanssahan se nyt lähtee aina mielellään, että se on vähän se, niin se sen lenkkikaveri ja nyt tietysti kun hän näet mene sinne nuohomaan liikaa. Niin. Nyt kun tosiaan sit, kun ollaan täällä kahdestaan, niin sit ehkä sitten vieläkin ehkä lähtee vähän silleen niin vastaan, kun se me ollaan nyt itse asiassa parina viime iltana päästy aika hyvin lähtee. Kyllä sitä pikkasen aina nakeella saanut houkutella. Mä ajattelin, että jos se olisi nyt innostunut, kun pääsee videolle, niin lähtee ilman nakkihoukutusta, mutta mut. Ja toki muutenkin siis, kun rupeaa ikää ja vaivoja olemaan, niin sitten ehkä ne lenkkipituudetkaan ei ole sitten ehkä enää muutenkaan niin pitkiä, että eipä mekään nyt olla kovin pitkällä käyty, että itse voisin kyllä melkein mennäkin pidemmälle, mutta tämän ehdoilla mennään ja se on kyllä sellainen, että sitten se kyllä päättää, että koska mennään ja koska ei. Et ja jarruja lyödään pohjaan ja sitten kumminkin, mä itse asiassa tiedän, sillä aika harvoin sillä itse asiassa käyt, sillä on sellaiset periaatteessa niinku valjaat, jotka tulisi vähän enemmän tuohon niin kuin koko kropan, älä, joo, ja siellä huvimaja alla jotain jännää, miten piilotteleeko sinne kanssa jotain, sinne se haluaisi aina mennä, näistä sinne päästä. Mutta yleensä mennään vaan tänne kaulapannan kanssa. Tää vähän silleen, että sille ei oikein ehkä niinku viitti hirveästi sit kiskoa. Nyt varsinkin kun silloin kanssa niinku selän kanssa ollut ongelmia, niin ei varmaan tee hyvää, jos nyt hirveän niinku voimakkaasti rupeaa niinku siitä kohtaa kiskomaan. Et se olisi niinku parempi varmasti, jos sillä olisi niinku ne valjaat. Että niinku tavallaan se paine sitten jakaantuisi vähän niinku isommalle alueelle. Niin sitten, ja sitten jos se tuntuu, että siis sitten tulee niinku enemmän faija, mitä vanhemmaksi on tullut. Että niinku jääräpäisemmäksi, niinku faijakieltä, niin jääräpäisemmäksi sellaiseksi niinku, vähän niinku omaa tahtia. No siihenkö sä nyt sitten jäit? Tääkö nyt oli tää sun esiintyminen? Hei, sä oot videolla. Nyt pitäis tehdä jotain ihmeä. Mikä ilme. Haista paska. Mutta joo, se on nyt täälläkin, kun ollaan tosiaan pihalla välillä käyty, niin se jossain vaiheessa tää niinku stoppaa tyyliin kun keskelle jonnekin tuonne pihaa. Se on silleen vaan, että aha, no mä en nyt jään tähän. Ei mua niinku kiinnosta sun, että mihin sä haluat mennä. Ja sit se jää joku 5 minuutiksi ja sit pitää vaan niinku jossain vaiheessa koittaa niinku saada houkuteltua eteenpäin. Hyvin koulutettu koira, ei oo. Vähän samanlaista kasvatusta kuin meilläkin on ollut lapsien kohdalla. Että kasvatusta vähennetty, no joo, ehkä nyt ihan niinkään, mutta kyllä niin kuin varmasti paremminkin olisi voinut häntä kouluttaa, mutta tässä iässä nyt ei ehkä enää. Vanha koira ei opi uusia temppuja, niin se menee. Mä en tiedä, sekin taitaa olla vähän sellainen myytti kyllä. Siihenkö sä nyt sit jäät? Mun pitäisi nyt, mä et niinku viittis tässä, aha. Mitäs nyt tapahtuu? Tosiaan sisko on tulossa kyllä käymään. Se itse asiassa tossa just soitteli. Että meikäläisen erakkoilu loppuukin jo vähän niinku aikaisemmin. Lähetäänkö mä kattoo? Tuleeko sieltä joku? Tuu kattoo. Tuu ei oo kattomaan. En tiedä miten sieltä innostaa. Mä en ainakaan kuullut kyllä mitään, mutta eikö koirat kuulekin vähän? Kuuleeko ne sellaisia ääniä, niinku äänitajuuksia, mitä me ihmiset kuuluu? Se on nyt siis kattonut ihan supervalppaana. Ihan supervalppaana. En mä tiedä, lähdetään tuonne kattoon. Mennään kato kattoon. Tuo. No niin. Niin, sisko tosiaan oli, soitti, että tulee miehensä kanssa tänne mökiltä yöksi. Ja silleen hauskasti, jos en tiedä katseleeko tätäkin videota sitten myöhemmin, mutta oli ilmeisesti katsonut näitä meikäläisen videoita, mitä nyt tietysti yleensä hän ei ehkä nyt tee, koska pelivideoita nyt kumminkin suuremmaksi osaksi vuosien saatossa tehnyt. Niin tule nyt. Sä et voi videolla niinku ruveta. Kattokaa, tälleen se on vaan silleen, ei mua ki. Ei ki, niin ei ki.
Niin, oli tosiaan näitä katellut ja naureskellut, että mitä kaikkea puuta heinää mä olin näissä höpötellyt häneenkin liittyen tietysti. Ehkä vähän kaiken näköistä enemmän tai vähemmän epätarkkaa faktaa tai mielikuvaa luonut, mutta ei sitäkään se enempää. Mut. Niiden pitäisi kyllä tulla vastaan joskus about tunnin päästä. Hänkin sanoi, että nyt pitää sitten aikaisemmin kuvata video, että kerkeet ennen kuin he tulevat. Tuppa nyt hei! Me näytä edes vaikka niinku postilaatikolla. Olisiko mitään? Olisiko mitään? Tule! Tule! Siis tätä tää on. En mä nyt jaksais mitään nakkeja lähteä. Jäädäänkö me sitten? Oltais nyt edes menty tohon silleen niinku vähän. Mä olisin halunnut mennä tohon niinku pikkasen tontin ulkopuolelle. Olisiko mitään? Vai jääkö nyt sitten tänne? Meneekö mä yksin sitten? Tääkö nyt on se juttu? Siis nyt kaikki niin kuin sellaiset koiran tai niin kuin lemmikkien omistajat ja koulutus tai kasvat, mitä? Koiran kouluttajat sun muut on silleen niin kuin ihan kauhuissa, että miten voi olla tällainen tilanne, että koira määrää, että mitä tapahtuu. Mutta hei, sellaista se on. Kukaan ei kouluttanut. Tai ainakaan, no kyllä se faijan kanssa vissiin aika hyvin liikkuu, mutta ei liiku muiden kanssa, mutta sehän nyt on tietysti pääasia, että ainakin nyt jollain tavalla nyt tottelee sitä, tai niinku isäntäänsä. Mä en oo isäntä. Jää sinne sit toljottaa! Voinko mä itseasiassa, en mä uskalla lähteä zoomaan, kun mä en tiedä miten se toimii tässä video. Kai nyt luulisi, että video aikanakin pystyisi zoomaan. Mut hyvä keli ollut taas tänään, itseasiassa nyt varmaan niinku tyyli ekaa kertaa, no eipä se nyt hirveen iso pilvi on, minkä takia se nyt meni, mutta mut ollut taas tosi hyvä. Hyvä kaunis päivä siinä hellen rajoilla, ainakin toi meikäläisen veturimittari näyttänyt sellaista 2-5 aika lailla tarkalleen. Ja vähän sellaista kumminkin tuulevirta, tänään ehkä ollut vähän, no itse asiassa nyt just rupes varmaan vähän eniten tuulemaan, kun pistin videoustin rullailemaan. Mut muuten on ollut ehkä tänään vähän tyynempi päivä, mutta ei silti kumminkaan niin kuuma. Mepä pikkasen niin kuin, sain muuten vihdoin ja viimein aloitettua Witcherin lukemisen, tai rerunnaus. Mä en tiedä mitä siis niin kuin, kun siis rerunnaus on periaatteessa viittaa lähinnä enemmän niin kuin TV-sarjoihin. Et mitä se niin kuin, mikä on se ilmaisu, että jos sä niin kuin rerunnaat kirjan? Mä en oikein tiedä. Mutta siis inspiraatio tuli, itse asiassa luin nimenomaan ulkona. Ulkona oli oikein niin kiva. Siis ei tullut mitään paarmoja eikä mitään muuta, vaikka oli tyyntä, koska siis paarmat on mun niin kuin arkivihollinen. Et ne on niin kuin ihan berseistä, ne vaan niin kuin ärsyttää, kun ne pyörii. En nyt niin kuin varmaan päässyt edes koskaan puremaan. No, ehkä nyt joskus, mutta siis niin kuin mulla vaan menee moti niihin saman tien. Mutta nyt ei ollut edes niitä. En tiedä minkä takia. Mutta inspiraatio tuli sen takia, koska siis eilen tuli, niin kuin oli vähän arveltukin, niin Witcher TV-sarjan ensimmäinen traileri. Tosiaan komikkoni on nyt tulilla niin sanotusti Jenkkilässä ja siihen liittyen oli tosiaan, koska siellä nyt on kaikkiin TV-sarjoihin ja peleihin. No, en tiedä onko siellä peleihin. Kai siellä vissiin peleihinkin liittyy nykyään. Niin paneeleja on, niin siellä tosiaan oli Witcherin paneeli, että siellä oli tosiaan Geraltin ja Jenniferin ja Sirin, eli kaikkien kolmen tärkeimmän hahmon näyttelijät paikalla. Henry Cavill, nyt tietysti varmaan sellainen niin kuin suurelle kansalle tuttu Geraltin näyttelijä, niin sieltä sitten traileri näytettiin ja siis olihan se kova. Et mä oon vähän silleen ollut, ja musta tuntuu, että varmaan kaikki on ollut vähän silleen niin kuin varovaisesti optimistisia, jotkut on ollut sitä aika suoraan, että tää tulee olemaan ihan tätä paskaa. Mutta kyllä mä jotenkin nyt kun näki niin kuin ekan kerran ton ihan niin kuin trailerin liikkuvaa kuvaa, totta kai stillikuvia on niin kuin näkynyt hahmoista ja näin päin pois. Mutta nyt oikeasti niin kuin liikkuvaa kuvaa ja tuollain trailerin muotoin, niin kyllä se mut vakuutti ainakin. Et totta kai vähän voi miettiä sellaisia, että onko nyt kaikki ihan niin kuin täydellisesti tehty? En mä tiedä, ei varmaan, onko missään nyt tehty täydellisesti. Mutta ei siitä nyt silleen niin kuin hirveämmin pahaa sanottavaa mulle ainakaan jäänyt sen perusteella. Että tosi paljon kästäyschoiceista taas oli höpinä, että mun ei tykkää Jenin kästäyksestä yhtään. Mä en niin kuin alkuun kanssa ollut niin kuin hirveän haipeissa siitä, just nimenomaan pelkästään ehkä niin kuin ulkonäön perusteella.
Mutta en mä tiedä, tavallaan tosta niinku trailerin muodossakin, niin, tai trailerin muodossa nimenomaan, niin mun mielestä se vaikutti oikein niinku pätevältä kästäykseltä. Ja tuntuu, että tosiaan siihen Jenin hahmoon ehkä keskitytään jopa niinku enemmän mitä kirjoissa. Et kumminkin ehkä niistä kolmesta, Geralt, Ciri, Yennefer, niin Jenny on ehkä mul, ja niin kun, ainakin mä koin sen silleen, että se jäi vähän niin kuin etäiseksi kumminkin. Että mulle Jenin hahmo ei koskaan kolahtanut niin paljon, että se kumminkin oli vähän silleen niin kuin sivussa. Niin nyt varsinkin ilmeisesti siihen vähän niin kuin origin storyin myös keskitytään tuossa TV-sarjassa, mikä kuulostaa tosi hyvältä. Että mä oon silleen jopa niin kuin vähän hypeissani siitä just nimenomaan sen takia, että musta tuntuu, että mä voin ehkä saada ton TV-sarjan kautta niin kuin lisää siihen Jenin hahmoon. Ja sehän on nimenomaan niin kuin siisti juttu, että se ei ole vaan sitä niin kun kirjojen uudelleen tai tavallaan muuttamista TV-sarjan muotoa, vaan että jos siihen saisi jotain niitä taustatarinoita, mihin nyt tietysti viitataan ja näin päin pois, niin niihin jotain lisää syvyyttä. Ja kumminkin niin kun Sapkowski, miten paljon se nyt on oikeasti ollut mukana, en tiedä. Mutta tuleepa muuten siistin näköisesti. Mä en tiedä, miten se näkyy tässä. Mutta tuo on niin kun vähän kauempana niin kun varjossa, mutta sitten tässä on niin kun ihan aurinko, kun tulee tuo. Niin, ai että, siistin näköinen. Niin. Mitä mä olin seittämässä? En mä tiedä. Mut siis joo, kantsii tsekata Witcherin. En mä voi varmaan noin kuvata, kun siis täysit se suoraan aurinko. Se ei ehkä ihan hyvä veto, vaikka en kuvaamista mitään tietäkään. Mutta kantsii tsekata kyllä Witcherin traileri, vaikka ei niin kuin Witcherista mitään tietäisikään, koska siinä on potentiaalia. Siinä on potentiaalia. Kovasti puhutaan, että seuraava Game of Thrones. Kuinka hyvä vertaus se nyt on, en tiedä, mutta jos se oikeasti onnistuu, niin siinä on nimenomaan lähdemateriaalin puolesta on kyllä tosi iso potentiaali. Niin. Mutta se oli kyllä kova juttu, että nyt alkaa vaan odotus. Joulukuustahan on puhuttu, että silloin se tulisi itse asiassa niin tyyli jouluaikaa, mutta mitään virallistahan ei ole tietääkseni aikanaan kyllä vielä, tai niin kerrottu ainakaan aikanaan, melkein sama sana. Mutta me ollaan nyt tultu postilaatikolle tässä samalla. Olemme risteyksessä. Mutta mä otan postit, jos se muuta. Postit, jos ei muuta. Siellä on Etelä-Suomessa, ei muuten, onpas kyllä. Etelä-Suomessa sanomat, lauantai, kyllä. Ja sitten itse asiassa sanotaanko, että tästä nyt voi saada sellaista storya, joka siis mulla aina tulee mieleen niin kuin meidän postilaatikosta. On siis se, että mun ala-astekaverin äiti joskus heitti, muistaakseni, onkohan mä niillä tyyliin ollut kylässä, niin heitti mut sitten tänne näin. Olisiko ollut, se oli varmaan jotain niin kuin kevät-talvea tai vastaava, että oli kumminkin mun mielestä lunta ja siis liukasta ehdottomasti. Ja tuolta tosiaan tultiin autolla. Ja en sit tiedä niin liukasta, että ilmeisesti oli mitä siinä tarkalleen ottaen kävi, niin olin silloin kyydissä. Muistaakseni, mä olin mun mielestä kyydissä. Ja sit siitä vaan vedettiin suoraan postilaatikkoa päin ja tonne tosiaan ojaa. Mä en muista mitä siinä sit kävi, mun mielestä me tyyliin niin kuin mun kaverin, olisiko me sit kaverin kanssa tyyliin vaan niin kuin kävelty meille. Ja sit olisiko nyt tullut tietysti joku varmaan nostaisin, varmaan itekseen saanut sieltä. Mä en tiedä, onko tässä nyt itse asiassa nykyään enää oikeastaan niinku mitään ojaa varsinaisesti. Onks tää ihan vaan... Ei tässä nyt oikein se hyvä katsoa tästä kamerasta, mitä kuvaa. Ei tässä niinku näe mitään muuta kuin heinää. Mutta se on jotenkin sellainen, mikä tästä kohdasta itselleen on jäänyt aina mieleen. Että sieltä on nyt tuli muuten joku... Just kun puhuin, niin nyt tuli joku hemmetin paarma tuli riehumaan. Tää on niin tätä. Mutta nyt voidaan kuvata sieltä. Mä en kyllä hirveästi voi kameraan katsoa, koska aurinko paistaa suoraan silmiin, vaikka onkin arskat. Mut. Joo, tosiaan jos se vitseri nyt tossa, tai tuunkin varmasti kyllä on tässä muutama hassu kuukausi aikaa lukee, niin varmaan noin kaksi ekaa kirjaa nyt ainakin, joka vissiin sitä hirveästi pidemmälle ei toi ykköskaus tule ainakaan menemään. Niin ne saisi tossa luettua. Ekan tarinan tosiaan sain tänään luettua. Se on kyllä hyvä starttistori, se striga-story. Tosiaan meikäläisen kanavalta löytyy ykköskirjasta äänikirjaprojekti. Tai siis se valmis projektihan se on. Mutta ehkä mä tiedän, että se pitää. Mut. Joo. Se löytyy kanavalta, jos haluaa äänikirja tapaisessa muodossa
sen läpi käydä. Mitäköhän sitten muuta? En mä tiedä muuta. Musta tuntuu, että varmaan tänään voitaisiin pitää muutenkin aina aika lyhyenä. Lyhyenä. Et kun ei tietysti enää tuolla tontin sisällä hirveästi ole mitään, niin... Niin. Mä ajattelin, että periaatteessa olisin voinut jopa kävellä vähän niinku tuolla... No, periaatteessa suuntaan ja toiseen. Sinne suuntaan ja tonne suuntaan. Kai sielläkin jotain pientä tarinan tynkää tai fiilistelyä olisi voinut saada aikaiseksi, mutta tota, no, se nyt voi tietysti huomennahan on vielä päivä, niin sekin on mahdollista tietysti tehdä. Vähän silleen nyt ruvennut arveluttaa, kun tosiaan käytiin, onko se toisessa päivänä taisi olla, käytiin koiran kanssa tosiaan pikkasen kävelyllä, niin sieltä tuli vaan niin lenkkeilijöitä ja autoja ja kaikki mahdollista puski vaan vastaan. Mä silleen niin mietin, että miten on mahdollista, että näin syrjäseutu, että niin pitäisi asua niin paljon ihmisiä, että pystyy tulemaan vastaan tota, niin paljon porukkaa. Itse on vähän silleen niin vaivaannuttava, tietysti jos sä nyt niin vlogia kuvaat, niin se tulee joku lenkkeilijä vastaan. Meitsi on silleen, että no niin, tässä on tää puska ja tossa on tollanen. Ja... Mutta tietysti, niin en tiedä, mutta voisi sitä ehkä huomiselle harkita, se voisi olla ihan hyvä finishi. Finishi. Tai sit vaan höpötellään niitä näitä täällä. Katsotaan nyt, mitä jaksaa tehdä. Mutta tota... Arrestedin sain katsottua loppuun eilen. Muutamat viimeiset jaksot ja... Siis sanotaanko näin, että se oli jopa silleen... Niin kuin mä itseasiassa puhuinko mä eilen loppuun. Eilen tosiaan tuli tää pieni incidentti, että... Video oli katkenut, kun faija oli soittanut. Niin tota... Mä muistan, miten paljon mä nyt sit lopulta oikeesti puhuin. Mutta tota... Se oli jotenkin silleen jännä kausi. Mä tavallaan tykkäsin siitä tarinasta, että siinä oli ihan silleen niinku... Tai juonesta. Että siinä oli ihan sellaisia mielenkiintoisia juttuja. Miten mielenkiintoisia, mutta... Se oli silleen ihan niinku kiva, just niinku neloskauteen verrattuna. Tai sanotaanko, että oikeastaan niinku mihin tahansa muuhun kauteen verrattuna. Se oli aika sellainen niinku... Että siinä oikeesti oli selkeä juoni, mitä oli silleen niinku aika se, niinku helppo seurata. Et se oli siinä mielessä vähän tolle sarjalle jopa ehkä harvinainen tavallaan. Mutta tota, en mä sit oikein tiedä. Jotenkin se huumoripuoli siinä. Terve, et lähtenyt mukaan. Niin jotenkin se huumoripuoli sit jotenkin siinä, että... Jotenkin mua rupes tossa lopussa vähän niinku mietityttää, että... Oliko se nyt niinku tarkoituksellakin jopa tehty, että siinä ei yritetty olla niin vitsikkäitä tai yritetty keskittyä niin paljon huumoriin. En tiedä. Kuitenkin neloskaudessa oli vähän sellainen fiis, että siinä yritettiin tosi paljon jatkuvasti saada. Aha, no niin, kuka sieltä halusi tulla tänne? Pitääkö mun mennä portaista kumminkin istumaan? Niin jatkuvasti vitsiä heittää ja näin päin pois. Sitten aika paljon tietysti meni huti, mutta tota, jotenkin tuntui, että olisiko tossa sitten jopa vähän tarkoituksella tehty, että ei ollut ehkä niin paljon huumoria. Tai se ei ollut ehkä sitten ihan ainakaan saman tyylistä mitä aikaisemmin. En tiedä. Ja tota, sain katsottua tosiaan sen leffan, mistä puhuin. Puhuinko mä siitä? Vai jäikö se pois? Ei taas muista ensinnäkään, että mitä puhu plus, että mitä jäi niin kuin pois siitä videolta. Mutta tota, sellainen leffa kuin Sorry to bother you. Bother. Niin tota, sen kattelin tosiaan. En mä tainnut siitä, se taisi jäädä kyllä pois siitä videolta. Niin tota, sen kattelin, oli tosiaan, olikohan Just Right-niminen tällainen analyysikanava, jossa tosiaan kaikkia leffoja, TV-sarjoja ja muista kirjoitellaan, tai siis ehkä näin videomuotoon tietysti tehdään, kun YouTubesta kyse. Niin tota, sieltä oli joskus nähnyt videon siihen leffaan liittyen, ja siitä vähän niin kuin kiinnostunut siitä, tai tullut sen, että ei mikään niin kuin sellainen ison budjetin leffa nimen, tai missä nimessä on, niin ei varmaan niin kovin moni sitä tiedä. Niin sitä kautta sen itse sain selville ja siinä videossa tosiaan vähän niin käsiteltiin ehkä meidän alan juttujen kautta sitä, niin sen kattelin. Ja siis oli kyllä niin kuin jotenkin tosi jännästi mä mietin, koska siis se oli melkein vähän niin kuin osittain mun viimeisin tenttikirja, minkä mä luin, niin tehty elokuvamuotoon. No okei, ei nyt ehkä ihan, mutta siis niin kuin tosi paljon samoja niin kuin elementtejä, mitä pystyi niin kuin poimimaan, mitä siinä mun tenttikirjassa oli. Se tosiaan mun tenttikirja liittyy vähän niin kuin organisaatioon ja identiteettiin, vähän niin kuin
sekä niin kuin organisaatioiden identiteettiin ja sitten taas tavallaan, että miten organisaatio voi vaikuttaa ihmisten identiteettiin. Niin mun mielestä siinä leffassa oli tosi, tosi paljon niin kuin samoja, itse asiassa niin kuin, melkein niin kuin suoraan niin kuin esimerkkejä jostain niistä jutuista, mitä siinä kirjassa puhuttiin, mikä oli silleen tosi mielenkiintoista. Itse asiassa vähän niin kuin hauska sattuma, että mä sen nyt sitten katoin tähän kohtaan. Siis se oli kyllä, se oli nokkela ja niin kuin fiksusti tehty leffa. Siinä oli vähän sellaista niin kuin huumoria, mutta sitten ehkä kun se oli, siis mulle tuli vähän niin kuin mieleen, että Atlantan leffa-versio. Tietyiltä osin. Atlanttahan on kanssa, no sen ehkä ykköskausi tuli enemmän huumoripainotteena, mutta kakkosessa selkeästi paljon vähemmän. Et jotenkin siinä oli sellaista tiettyä samaa vipaa, että jotenkin katsojana ei niinku aina ihan tiedä, että onko tämä, niinku, miten paljon tämä niinku tarkoitettu huumoriksi ja miten paljon ei, mutta silleen niinku hyvällä tavalla kumminkin. Et kyllä siis Atlantasta mä tykkään kyllä tosi paljon sarjana. Ja tämän oli viimeisesti tehnyt joku musta räppäri, oliko se? Mutta siis joka tekee niinku leffoja kanssa ja näin päin pois. Kun mä rupesin niinku mietityttää, että onko tässä niinku Gloveri ollut jollain tavalla mukana sitten tässä. Itse sen isä oli vissiin siinä leffassa kyllä mukana. Että ja itse asiassa Atlantaan verrattain myös tuli siis, siinä on toi, mikä sen hahmon nimi nyt oli? Tai itse asiassa mikä sen näyttelijä? Lakeith Stanfield, olisiko sen näyttelijän nimi? Se on tosiaan Atlantassa kanssa mukana. Mä itse tykkään, se on mun mielestä Atlantassa paras hahmo ja paras näyttelijä mun mielestä siinä sarjassa. Ja tuossa leffassa oli niin kuin päähahmona. Veti kyllä tosi hyvin. Et siitä on vähän niin kuin pikkuhiljaa tuossa yksi meikäläisen suosikki näyttelijöitä kyllä. Että nyt linnut huutaa. Siellä se pesä vissiin. Mä en tiedä, kuvaanko mä sinne, mutta ei voi mitään. Niin. Se oli kyllä, joo, hyvä leffa. Ei se nyt mikään niin kuin ihan masterpiece. Ja musta tuntuu, että siinä oli tosi paljon siis niin kuin sellaisia, ehkä, en tiedä onko viittaukset oikea sana, mutta jotenkin tosi paljon niin piilotettu sellaisia kaikki juttuja, mitkä niin kuin, ei ehkä avautu tuolla ekalla kerralla, kun keskittyy siihen tavallaan juoneen ja sen seuraamiseen. Et tavallaan tuli vähän sellainen fiilis, että pitäisikö vaan katsoa niin uudestaan ja niin kuin, keskittyä sitten eri juttuihin, mutta tosi silleen niin kuin, nokkelasti tehty. Vähän tähän meidän nykyyhteiskunnan työelämään liittyen. Ja miten se ehkä yksilöön voi vaikuttaa, näin päin pois. Mutta joo, sellainen varauksellinen katselusuoritus, että onhan se vähän silleen niin kuin, että jos se ei yhtään kiinnosta mitkään yhteiskunnalliset asiat tai politiikkaa, no en tiedä, onko siinä sinällään ehkä politiikkaa, no joo, kaikkihan on poliittista, niinhän sitä sanotaan. Ei ainakaan niin kuin puoluepoliittista ollut siinä kyllä yhtään, että, mutta vähän niin kuin sinne päin. Niin tavallaan, että jos ne ei kiinnosta niin kuin yhtään, niin sitten en tiedä, ehkä osuuko, mutta jos vähänkään kiinnostaa, niin kyllä mä sellaisen katselusuojituksen voin kyllä antaa. Se on ihan mainio pätkä. Mutta nyt mulla ei oikeastaan silleen, nyt tietysti, jos noi tulee siskomies kanssa sieltä, niin ehkä samalla tavalla sitten tuu nyt mitä katsottua, mutta oikeastaan mä olin vähän niin kuin muutenkin miettinyt, että mä en varmaan enää hirveästi katso mitään. Että olisi tosiaan Better Call Saulin rerunnaus alku pari kautta olisi niin kuin löytyisi katsottavaa, ja tietysti Netflixistä löytyy kaiken näköistä muutakin, mutta mä olin vähän silleen miettinyt, että pitäisikö nyt vaan pikkasen himmailla ja sitten just ehkä lukee vitseriä sitten enemmän. Ja ehkä sillä padillä nyt oikeasti pelata, mä en ole vieläkään tehnyt sillä niinku yhtään mitään, aivan turhaa alun mukaan. Mutta joo, kauanko me ollaan kuvattu, onko pyöriikö vielä 23 minuuttia. Siis tää on tosi hämmentävää, mä oon katsonut, että siis melkein kaikki videot on siinä niinku 25 minuutin tienoilla. Ihan käsittämätöntä, en tiedä miksi, mutta joo, kyllä me voitaisiin varmaan tähän lopetella tällä kertaa. Eli jälleen kerran kiitoksia kaikille seurasta. Peukutukset on edelleen jatkunut hyvään tahtiin. Ja olette jaksanut näitä katella, mikä on kiva juttu. Ehdottomasti, että nyt on tosiaan enää sitten viimeinen video jäljellä tämän viikon vlogiputkesta. Ja siis ehkä nyt sitten tietysti huomenna voisi vähän niin kuin fiiliksiä tämän kuvaamiseen liittyen. Ehkä niin kuin tietysti kanavaan ja muuhunkin liittyen voisi tietysti ehkä hypistää sitten huomenna enemmän. Meinasin nyt vähän niin kuin innostua ruveta seittämään, mutta se voisi itse asiassa olla huomenna se, mihin jopa voitaisiin keskittyä, jos ei siis nyt mennä mihinkään huitelemaan. Niin se voisi olla sitten huomenna. Mutta joo, ei muuta. Jatkakaa peukutuksella, laittakaa ehdottomasti lisää kommenttia tulemaan. Ja joo, ei siinä muuta. Huomenna nähdään viimeisen kerran. Näin nyt ehkä niin kuin ihan lopuista viimeisen kerran, mutta tämän viikon osalta ja tämän projektin osalta viimeisen kerran huomenna. Mutta joo, ei muuta. Se on meikä se puolesta. Morjens.